Aika taas jäädä kiinni 100 kertaa. Mikä family tää oli nyt? Sun luokkaan kuin Turbo Secret, jos... Meidän pitää tehdä origami-materiaali. Ai, täällä oli joku. Ei se nähnyt, se vaan ihmetteli. Saatana ninja. Täällä on se ninja. Iso raha. Origami materiaalit. Eikö tarvii vaan paperia? Tää on vitu harvinaista tää paperi tää. Olisiko tää vittu tappaa ton? No näin mä en. Muutu. Ninja. Ninjago. Muuta me huone. Lähtis nyt vittu toi ninja tosta. Pois! Hei pois! Vittu, mene siitä ikkunasta. Sain yhden origaamimateriaalin. En ole löytänyt yhtään. Vitu paniikis. Tu nää ikkunat on kakkoja. Täällä mä sisosta alas. No tuolla on. No nyt löysin. Oh. Ah. Jep. Täällä on vielä yksi origami materiaali. Ja nyt kakkaa. Täällä. Oi vittu. Oh fuck. Oi vittu. Oho, vittu. Sen matskun, mut. Lähti. No, mä saan nää kaikki täältä, niin mä voin vaan lähteä vittuun. Oi vittu, mä tein tää sama virhe uusiksi.
mä... Mut nähtiin. Niin ja... Pitsy ne olla pitkät silmät, tai siis niinku... Kaukonäkö. Näkee tosi kauas. Se on Ninja. Tai en tiedä. Ai vittu, noita olikin kaksi noita paskoja. Ninja kuollut. Saa täältä yhä just. Mä oon käynyt tossa yhdessä vitun korkeasta alussa. Mä en tiedä mistä puhut. Joo, tossa on yksi nyt näkyy. Mä saan tän. Mä saan tän ihan kohtaan. Tästä ensin. Ai vittu, joku kuuli, kun mä tapaan tän. Kun juttuja. Mä oon exitillä. Joo. Mä oon sitä bodyä, ei haittaa. Mä saan tän nytte. Oh! Tässä olikin joku... Tuo mitäs vittu, koska mä pääsen pois täältä. Se kerta kuolee kohta. Mahdollisesti. Niinku... Ai... Miten vittu... Aa, se on siellä. Ei, mut siis... Ei tosta ylhäälle. Ei miten... Oh, tää oli vittu speedrun. Kyllä. Mä ollaan silti ghost. Alkaa me tapettiin kyllä vittu tyyppejä.